Terve, terve. Täällä ollaan taas Adventube-studiolla odottelemassa päivän vierasta, joka on koomikko Mikko Vaismaa. Mä oon Mikko Vaismaan keikan nähnyt ensimmäistä kertaa muistaakseni noin 10 vuotta sitten Maata näkyvissä -festareilla. Ja sen jälkeen kyllä Mikko on lukeutunut mun suosikkikoomikoihin ehdottomasti. Katsotaan, mitä koomikolla on tänään mielessä. Tervetuloa, Mikko Vaismaa. Mitäs on nyt tämmöisen esiintyvän taiteilijan arki kulunut tässä viime aikoina? Opettajan töissä. Aha, aivan, eli olet palannut niin kuin omille juurille sitten tavallaan oikeisiin töihin. Multa on pitkin tätä viimeistä 10 vuotta kyselty, että vieläkö joskus palaan opettajan töihin, ja mun vastaus on ollut, että en, jos se on musta itsestä kiinni, ja nyt kaikki tietää, että ei ollut itsestä kiinni, niin palasin jo. Joo, ihan totta. Mutta hyvä, että on löytynyt kuitenkin jotain hommia. Kaikilla ei välttämättä ole sitten ollut sun kollegoilla sitten semmoista leipätyötä, mihin tarttua tässä kohtaa. Kyllä, olen mä ollut kiitollinen, että semmoinen koulu tuli käytyä joskus. Joo. Ihan varmasti ollut hyvä paperi takataskussa. Mutta hei, mulla on tapana semmoinen, että mä Instagramista saan meidän katsojilta kysymyksiä tässä ennen näitä haastatteluja, ja sulle on taas niitä tullut, niin otetaan muutama tähän, kaikki ei kerkeä, mutta muutama kysymys. Ensinnäkin voitaisiin lähteä siitä, että kun sut nyt tunnetaan siis tommosena hyvän mielen koomikkona ja tommosena koko perheen koomikkona, niin se on vähän ehkä semmoinen segmentti siitä tavallaan koko stand-up-skenestä Suomessa, että ihan kaikenlaista juttua ei voi vitsiä vääntää. Mistä sä ammennat kaikki noin sun mahtavat jutut? Yksi katsoja oli kysynyt erityisesti tommosesta, kun kätily on pissis -jutusta, että mistä tämmöiset tarinat syntyy? Onko tosi tapahtumia? Joo. Mä itse haluan, että mun komiikka on aitoa ja juuret on aina mun oman navan ympärillä. Eli siitä, mitä mun elämässä tapahtuu, niin siitä mä ammennan. Ja se kysymys, tämä kätilöjuttu, niin se osuu just siihen aikaan, kun meille oli syntynyt lapsi, se meidän kolmas, ja mulle tuli tämä ajatus ihan niin kuin oikeasti, että nyt kun meille kolmas lapsi syntyi, niin on niin kuin tieto jo siitä, mitä se lapsen synnyttäminen tai siellä sairaalassa oleminen pitää sisällään, ja tiesi, mikä on kätilö ja mikä on kätilön tehtävä ihan konkreettisesti, niin kyllä tämmöinen ajatus tuli niin kuin mieleen, että mitä jos sieltä tulisi semmoinen mieskätilö esimerkiksi, niin se ei niin kuin herätä luottamusta, ja samaten sitten, jos sieltä tulisi tämmöinen nuori tyttö vasta valmistunut. Eli taustalla on ihan oikea todellinen ajatus, jonka mä sitten tietysti olen sitten veistellyt vielä vähän raflaavampaan muotoon. Joo, totta kai. Kyllähän se vähän semmoista lihavointia kaipaa aina, mutta ja toi kuulostaa silti, että sä elät aika semmoista hauskaa elämää, niin kuin jos kaikki sun tarinat tulee sun omasta elämästä. Moni tarina on sillä tavalla, että se ei aluksi ole hauska. Se on kyllä varmaan totta. Ei siitä esimerkiksi tule mieleen, että hei, tästä tulee hauska juttu. Mutta kun siihen saa etäisyyttä, se etäisyys olla vaikka 5-10 vuottakin, niin sen jälkeen se alkaakin näyttäytyä hauskana. Ja niin kuin sanoit, sitten kun sitä vähän vielä lihavoittaa, niin pikkusen laittaa siihen twistiä, niin siitä tulee sitten vielä hauskempi. Näinpä. Ja sutta tunnetaan myöskin siitä, että sä improvisoit paljon keikoilla, ja olen itsekin havainnut, että teet sitä varsin menestyksekkäästi, ja
kuten tuossa ennen haastattelua sulle mainitsin, niin muistan, että olit meillä Adventtikirkon nuorten aikuisten tapahtumassa vetämässä keikkaa syksyllä 2018, ja siellä niin kuin moni oli yllättynyt, kuinka niin kuin hyvin sä osasit heittää läppää niin kuin adventisteista ja niin kuin Toivon linnasta. Teetkö sä niin kuin jotain tutkimustyötä ennen kuin sä lähdet niin kuin improvisoimaan jonkun porukan eteen? Kyllä ja ei. Totta kai käyn läpi sitä porukkaa niin kuin mielessäni, että niin, ketäs mä oon menossa nyt viihdyttämään. Ja yritän saada takataskuun ajatuksia siitä. Mutta osa tulee ihan myös siitä, että kun ikää on kuitenkin jo 50 vuotta parin päivän päästä tässä nauhoitusta. Onnittelut sitten kahden päivän päästä, eli mikäs päivä nyt nauhoitusta tehdessä on. Ilmeisesti eilen onneksi olkoon 50 vuotta. Kiitoksia. On sitä ehtinyt jo oppia asioita matkan varrella ihan siis tällä tavalla niin kuin omasta elämästä tai siis sitä, mitä on nähnyt, niin kyllä mä oon Toivon linnassa käynyt ja adventisteihin tutustunut, niin siitä. Uskalsit tulla toistakin vielä. No, se oli se kerta, kun mä oon käynyt, niin sen jälkeen en ole mä senkin jälkeen käynyt. Pari kertaa on tullut käytyä siellä alueella. Niin mulla on niin kuin käsityksiä, mulla on tietoa, niin siitä kyllä osaa sitten veistellä. Luottaen ja toivoin, että ihmiset osaa myös nauraa itselleen ja tilanteeseen. Kyllä. Joo. Ja kyllähän me osattiin. Kyllä. Ja tuossa vähän Mikon kanssa jutusteltiin, että kesällä voitaisiin laittaa vähän klippejä siitä kyseisestä keikasta tänne kanavalle, eli tilaa kanavani, et missaa sitten niitä videopätkiä. Mutta hei, otetaan seuraava kysymys. Täällä on ilmeisesti tämmöinen aloitteleva hassuttelija kysynyt, että mitkä olisi sun semmoiset parhaat vinkit siihen, että olisi niinku luonnostaan hauska, että se ei niinku menisi semmoiseksi teeskentelyksi? Toi on tosi vaikea kysymys. Voidaan pitää jopa ikuisuuskysymyksenä, että syntyykö hauska ihminen hauskaksi? Vai voiko hauskuuden opetella? Mä en mielestäni ole opetellut sitä hauskuutta, vaan se on aika sisäsyntyistä ollut mulla. Mutta kokemus kyllä vahvistaa sitä omaa hauskuutta. Ja ihan mitä tahansa sä teet, niin kokemus tuo siihen sitä syvyyttä lisää. Vastaus kysymykseen, ole oma itsesi aito, niin silloin se ei ole teeskentelyä. Kyllä. Se oli aika ytimekäs vastaus. Joo, parempaa mä en pysty antaa, koska niin kuin sanoin, että mä en jaksa uskoa siihen, että mä pystyisin tehdä kenestäkään ihmisestä hauskaa. Mm. Mutta mä voin vinkkejä niin kuin antaa, mitkä asiat on hauskoja, mutta sitten siinä mennään aika nopeasti sellaiseen, että mä kerron, mitä mun mielestä on hauskaa tai miten minä sen tekisin. Ja silloin siitä alkaakin muodostua Mikko Vaismaan komiikkaa, jota tekee vaan joku muu. Näinpä. Vaan se täytyisi löytää kuitenkin se oma tarina ja se oma niin kuin persoona. Aivan. No hei, sitten mulle tuli myöskin tämmöinen kysymys, joka varmasti tulee jokaiselle koomikolle aina tämmöinen niin kuin kerro vitsityylinen kysymys, ja varmaan ainakin jotkut saattaa kokea ehkä vähän semmoisella kiusallinen, että nyt pitää taas tässä kohtaa vääntää joku vitsi, mutta tämä oli muotoiltu silleen hauskasti, että sä voit kertoa jonkun toisen vitsin, koska se kysymys oli, että kerro hauskin vitsi, jonka sä oot kuullut, niin tuleeko mieleen joku oikein jymyvitsi, jolle on tullut revettyä. Joo, toi on ihanasti muotoiltu, koska sä oot ihan oikeassa, että jos joku heittää mulle joskus, että kerro joku vitsi, niin se on kiusallinen tilanne parista syystä. Mä en ensinnäkään ole hyvä vitsin kertoja, mä en niin kuin kerro vitsejä. Mä en ole semmoinen vitsilinko. En ole koskaan ollut. En muista vitsejä.
Eli nyt jos joku sanoisi, että kerro vitsi, niin kuin sä vähän sanoit, että kerro vitsi, niin mulla ei tule niin kuin ekana heti niin kuin mieleen mitään vitsiä. Mutta sitten mä voin kertoa semmoisen jutun, joka on niin kuin toisen stand-up-koomikon kertoma juttu, kun mä kerron, että kenen stand-up-koomikon kertoma juttu se on. Eli en ota siitä kredittejä itselleni. Toinen kiusallinen tilanne on se, että kun joku sanoo, että kerro vitsi, niin sitten siinä käy sillä tavalla hyvin herkästi, että mä kerron sen vitsin. Ja sen jälkeen se kaverin ilme, jolla mä oon kertonut, se on paljon puhuva semmoinen okei. Eli se, ei se tilanne ei ole vaan sopiva siihen, että se nauraisi se ihminen sillä. Sitten siitä tulee semmoinen kiusallinen hiljaisuus hetkeksi aikaa. Sen takia en koskaan kerro vitsiä, kun pyydetään. Joo. Kyllä mä ymmärrän tuon haasteellisen tilanteen. Siirrytään nyt sitten tästä sulle kiusallisesta kysymyksestä sitten vähän tuommoiseen vakavampaan kysymykseen. Tämä oli mun mielestä oikeasti hyvä kysymys. Mä luen sen täältä, kun mä en muista sitä, se oli niin pitkä se kysymys, että voiko stand-upin avulla levittää meidän tätä kristittyjen sanomaa, ja jos voi, niin miten? Ja erityisesti tämä jatkokysymys on mun mielestä kiinnostava, mille saa nauraa ja mille ei? Jatkokysymys, vastataan ensin, mille saa nauraa ja mille ei. En minä tiedä. Se on jokaisen omassa päässä se, että mille voi nauraa ja mille ei voi nauraa. Varmaan peruslähtökohta nyt yleensä ihmiselämässä on se, että ketään ei loukattaisi. Että jos se nauraminen loukkaa jotain, niin ei kai sille silloin osi sovielle sitä nauraa. Mutta toi on kans niin veteen piirretty viiva, koska kyllä mä nyt pystyn loukata huumorillani aina jotain. Joo, kyllä. Otetaan se kätilö esimerkkinä, niin totta kai mä loukkaan sinä mieskätilöitä, jos mä sanon, että mieskätilö ei herätä luottamusta. Eli sille ei saisi silloin nauraa, koska me voidaan hypoteettisesti pitää täysin mahdollisena, tai siis niin kuin tällä tavalla teoriassa täysin mahdollisena, että mies kätilöt suuttuu siitä tai loukkaantuu siitä. Eli ei sille silloin saisi nauraa. Ei sekään ole oikein hyvä tällainen niin kuin punainen tai tämmöinen niin kuin nyrkkisääntö siihen, mille ei saisi nauraa. Senpä takia jokaisen vähän niin kuin pitää päättää se itse tai tuntea se itse, että mille pystyy nauraa ja mille ei. Sitten voiko evankeliumia viedä stand-upilla? Voi, mutta sitten siinä on hiuksen hieno ero, missä vaan se menee saarnaamiseksi, ja se ei taas sitten toimi. Sitten se ei ole enää stand-up-komiikka, sitten se on saarnaamista tai tämmöistä niin kuin hengellisen puheen pitämistä. Aivan. Se pitäisi kuitenkin olla koko ajan hauskaa, ja kun se on hauskaa, niin monesti hauskuus vaatii just sen twistin, ylilyönnin, absurdioiden, jolloin tullaan taas tähän ongelmaan, että niin, että nauraako tämä nyt evankeliumille vai kertooko hän sitä vilpittömästi, jolloin se ei ole mitenkään niin kuin yksiselitteinen ja kauhean helppo asia. Helpompi on puhua ja pitää hengellistä puhetta evankeliumista kuin stand-upia. Joo, oli mielenkiintoinen, kun sanoit, että on niin kuin siirtymisen tavallaan siitä stand-up-komiikasta niin kuin saarnaamiseen, koska se toimii myöskin toisinpäin, että kun saarnataan ja sitten yritetään niin kuin olla hauskoja, koska niin kuin se pitää niin kuin mielenkiintoa yllä ja saa, niin kuin, kun ihmisissä herätetään tunteita, niin silloin se niin kuin menee paremmin muistiin se asia, mihin se niin kuin hauska asia kytkeytyy. Niin sitten kun lisätään sitä huumoria siihen saarnaamiseen,
niin sitten jotkut on sitä mieltä, että se lipuukin ihan niin kuin sinne stand-up-komiikan tai niin kuin komiikan ylipäätään puolelle. Että ja siitä saattaa joku taas loukkaantua. Niin, ja... mutta sehän kuulostaa siltä, että on niin kuin, nämä ei ole niin kuin yhtään yhteensopivia nämä asiat keskenään. Niin, jonkun kuulijan mielestä ei varmasti olekaan ja se hänelle suotakoon sitten. Sitten on parempi, että kuuntelee vaan vakavia puhujia tai päinvastoin, että kuuntelee vaan sitten hauskoja koomikoita, eikä yritäkään sekoittaa näitä kahta asiaa keskenään. Mm. Mutta mä itse en jaksa kantaa sitä kauhean isosti ressiä, että mun tehtävä on olla koomikko kuitenkin. Mä en ole evankelista. Eli, tai joo, jos levitetään se evankelista sille oikein levälleen, niin olen joo. Sitten jo meistä on hammaslääkärikin, joka on vakaumukseltaan kristitty, niin hänkin osti jo evankelista, koska hän hoitaa ihmisten hampaita. Ja... Eli kyllä mä olen ensisijaisesti ihan vaan koomikko. Ja on aito oma itseni. Ja sitten se niin kuin on sen jälkeen niin kuin herrassaan, että viekö se evankeliumia vai eikö se vie. Joo, toi hammaslääkärin esimerkki oli kyllä siitä hyvä, että tota niin, se toimii tosiaan niin kuin ihan missä vaan ammatissa, että sullekin kun monet tietää, että sä oot niin kuin kristitty mies, niin tota, katsoo vähän, että minkälainen nyt sitten on kristitty mies ja tavallaan sitten sillä omalla esiintymisellään ja omalla olemisellaan niin kuin pystyy antamaan semmoista tietynlaista kuvaa tai ei vaan pysty, vaan oikeastaan antaa niin kuin väkisinkin tietynlaista kuvaa. No kyllä mä eilen padelperissä niin sen verran omaan tekemiseeni suutuin ja siellä padelkentällä kiukkusin, niin en mä nyt varmaan ollut mitenkään hyvä esimerkki kuitenkaan niin kuin viemään evankeliumia eteenpäin. Että no tommosia on Jumalan lapset. Että. Mutta mä olin aito oma itseni siellä. Että mä olen varmaan universumin huonoin häviäjä. Mä kärsin siitä, kun mä haluaisin olla hyvä häviäjä. Maailman luokattoman huono häviäjä. No joo, mutta jokaisella meillä on omat taistelumme tässä elämässä sitten. Kyllä, se on nimenomaan, se on mun taistelu. Joo. Joo. Mullakin on sulle yksi kysymys tänään, ja se on sellainen kysymys, että minkälaisessa roolissa tai asemassa sä näet nyt niin kuin huumorin ja positiivisuuden tämmöisessä niin kuin yhteiskunnallisessa ajassa, missä me ollaan. Että jotenkin kun katsotaan niin kuin uutisia, niin tuntuu, että kaikki jotenkin huonosti ja uutisoidaan, että ihmiset on uupuneita ja masentuneita kotona ja kaikkea, niin mikä niin kuin merkitys on koomikolla tämmöisessä ajassa? Monesti näissä ajoissa koomikkojen merkitys korostuu ja halutaan asioille nauraa. Sitten tullaan taas siihen, että paljonko voidaan nauraa itse tälle koronalle. Mutta osa se nyt ihan tyhmää olla myöskin vitsailematta maskeista tai karanteeneista tai muista, että vaikka kysymys onkin vakavasta aiheesta, niin ei me vaan jakseta, jos jokaisen perään pitää hyssytellä, että älä, että tämä on vakava asia, että tälle ei pidä vitsailla, niin ei sitä jaksa kukaan. Pakko tässä on nauraa myös näille asioille. Ja kyllä tässä on ollut koetuksella omakin niin kuin semmoinen jaksaminen tässä ajassa, että kyllä tämä on ollut yksi elämän vaikeimpia pätkiä henkisesti, kun niin kuin kaikki tietää, että kun ei ole semmoista selkeää loppua tälle, että voitaisiin sanoa, että tämä loppuu tällöin ja tällöin, niin välillä on tullut hyvä fiilis ja sitten seuraavat uutiset, niin on tullut taas semmoinen olo, että
en mä jaksa enää, että mä en jaksa avata yhtään sanomalehteä enää, mä en halua kuulla yhtään uutista enää. Kyllä koomikoilla on aina tällaisessa kohtaa myös oma paikkansa ja omat hauskat meemit vähän virkistää tätä synkkyyttä, mutta ei me nyt tietenkään olla mitään sateentekijöitä sikäli, että me nyt voitaisiin pelastaa varsinaisesti koko ihmiskuntaa hauskuuttamalla niitä, eikä semmoista voi meidän niskaan myöskään laittaa. Joo, ei tietenkään, ei tietenkään. Mutta löytyykö sitten jotain muita positiivisuuden lähteitä kuin sitten komiikka? Kyllä ne tulee niistä, jos pienenkin tapaamisen rohkenee ihmisten kanssa tehdä, niin kuin me ollaan kyllä rohjettu, että ollaan me tässä ihmisiä nähty, koitettu pysyä ohjeiden mukaisissa raameissa, mutta kyllä me ollaan tässä ihmisiä nähty, niin kyllä ne on aina niitä hetkiä, missä näkee toivon pilkahdusta, että kun on aivan toisia varmasti ihmisiä olemassa. Aivan varmasti. No, mutta hei, mä toivottelen kuule sulle jaksamista ja tsemppiä sinne oikeiden töiden pariin ennen kuin sit pääset taas keikkailemaan. Toivotaan, että keikkoja alkaa puskemaan tässä pikkuhiljaa. Ja kiitos paljon sulle sun ajasta ja myöskin siunausta jatkoa. Kiitos, kiitos samoin. Ja kiitos myöskin sulle, että kattelit tämän videon ja tosiaan palataan niihin stand-up-videoihin sitten taas kesän puolella, eli tilaa kanava. Käy myöskin katsomassa meidän Instagrami ja täällä YouTuben puolella palataan sitten asiaan taas ensi viikolla. Morjesta!